ihan herlevin hyvää jerky fried rice. No niin, sittenhän seuraava ruokalaji, jerky fried rice. Fried rice, Itämaan pyttipannu. Se tällä kertaa Riipisen Jerkystä. Ja tuottaa näytä, mitä saadaan tehtyä. Todella maukas, mutta mennäänpä raaka-aineisiin. Eka ensimmäisenä tietenkin meillä on pariakin eri sorttia. Meillä on kana ja beef jerkyä, eli kuiva lihaa. Sitten Ossi tymäkkänä miehenä keitti meille riisin valmiiksi. Pani tämmöseen pirkkapussiin sen vielä. Sieniä. Ossi teki meille pesään, eli siinä on kevätsipulia ja kananmunaa. Eikö näytä ihan pesältä? Näyttää. Sitten meillä on pari sipulia ja kanaliat. Let's go! Noniin, tässä on öljy ja sitten oli vielä seesemiöljy löyty tosta. Eli seesemiöljy pannulle. Hyvä määrä. Ruskistetaan ensin sienet siinä. Nää on ihan vaan muutamaksi viipaleiksi jättua, että me voidaan tänne joukkoon paistaa tuo kananmuna ja noin muut aineet. Täällä on periaatteessa aika paljon pilkkomista, sit kun sulla on riisi keitetty valmiiksi, niin ei tässä ole mitään. Sitten mä leikkaan tästä vähän sipulia valmiiksi. Paistettu riisi on hyvä tommonen väli niinku näppäne tommonen. Tai siis sanotaan ei välinäppäne, vaan näppänen. Helppo tehdä. Ja raaka-aineet on ihan, jos mä teen himassa paistettua riisiä, niin johtuu yleensä siitä, että tuolla on jotain noutosafkaa. Ja sit mä oon jättänyt ne riisit sinne jääkaappiin. Ja sit kaikki mitä jääkaapissa on, niin pannulle ja riisit, muusit, soosit siinä. Ja mä otan, elepo hei! Joku päivä vielä hemmulla sit kun ollaan eläkkeellä. Niin. Perustetaan semmonen baari, mistä saa semmoista pientä cocktailpalaa ja tapashenkistä ja kaikkia muutakin näppästä ja välinäppästä. Ja baarin nimi on Näppänen. Se on hyvä idea. Mä voin leikkaa sitten lopuksi. Tässä ei oikein muuta tuu sitten. Tää on aika easy. Hyvä tuoksu, kun tää seesami paistuu tässä sienen kanssa. Mä paistan vähän lisää. Se sienihän imasee alkuun tota öljyä vähän. Saa olla kunnolla. Lailalalaila vuo. Onko mä pessy pannu huonosti, kun vähän savua? En mä usko. Mä luulen, että sä olet pessy se aivan hyvin. Niin. Mulla on vaan niin kuuma tää pannu, kun mä haluan kurittaa näitä sieniä tässä. Niin on. Ne alkaa hyvin ruskistua siihen. Sienet. Nyt pannaan sipulit joukkoon, kun sienet on vähän aikaa paistunut. Kananmuna. Ja se tulee tässä vaiheessa. No asiallisesti kun tekee, niin hän paistaa kananmuna ensin. Tästä tulee kato. Joskus kun laiskottaa, niin noin valmis riisit on nykyään oikein hyvin. Tänne vaan. Tää on vähän tämmöstä kuivan olosta, mutta kun me pannaan tänne tää niin buljonkin. Niin. Tää alkaa näyttää, kun oot paistut riisit. La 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 vuo. Sitten laitetaan täältä kanajerky. Nää tulee nyt jo, koska tää on kuivaa. Onks tää se... Mä katson, onks tää se pussi, missä on aina sitä... Mut ei näe sun mukana sitä. Vaat se molempii? Mä vaan ne molemmat tänne. Joo, tää on kahden lihan jerky. Sitten tästä kato kevätsipuli. Tää tulee kato isona, että tää syödä puikolla. Ja nyt kun täällä on tää riisi ja sitten tää kuiva liha, niin tähän tarvii nyt kosteutta. Se meillä on tässä. Kanaliemi. Me pössäytetään tää kanaliemi, ei kaikki, vaan vähän tonne. Noi, tää mehustaa tän kaiken. Niin ja se aukeaa se lihakin varmaan. Se aukeaa se lihas jo. Pikkasen ruokosokeria, ihan vähän, tätä ei saa laittaa liikaa. Tää ripaus. Pieni makeus toimii aina hyvin. Sitten tosta ihan vähän soijaa. Kaksi ruokalusikkaa. Sitten kevätsipuli. Sitten pannaan tästä puntillin korianteri. Mulla on kuulemma tässä joku fiksaatio tässä korianterista. Tää on kuulemma joka ruuassa. Senhän voi jättää pois, jos ei tykkää. Niin voi. Voi tehdä jonkun muun reseptiinkin sit, jos haluaa. Fried rice. Tämmönen iso pannu on muuten hyvä. Suosittelen tätä tekee, että jos joutuu tehdä ihan pienessä pannussa, mikä on ihan yli äyräinen, niin sitä on vähän vaikeana sekoitella. Sitten tosta maistetaan väliin. Mä vaan pikkasen soijaa vielä, kun ollaan suolaksi tän. Eli kolme ruokalusikkaa yhteensä. Nää tulee sit päälle, nää sipsit.
Tää on sit semmonen, että Ossihan haluu tähän vihreitä viereen. Viro. Aavot. Sit tosta, ei ihan kaikki, vaan jätetään osa koristeluun. Korianterit perään. Näettekö, satakella kun leikkaa, niin tulee parempaa jälkeen. Noni. Tänne fried rice. Eikö se ole tärkeä myös tossa, että toi jää toi sipulissa vähän purutuntuva, että se ei mene ihan silleen yli? Joo, ja sitten tähän tämmönen niinku nopea kokkaus. Oletko tätä nähnyt ennen? Toho. Siinä se on. Ja tämähän syödään nimenomaan lusikalla. Lusikalla. Onko vihreät? Oh, tietenkin. Ropautapa siihen vähän, kun saa rakentua happoja sinne vähän. Anna soittaa vaan. Pieni tulisuus, mä tykkään. Ja sit happo pitää muistaa. Tästä tulee hyvä. Noni. Tuosta lähtee. Onko tää niinku crunch, tää sipsi tuodaan vähän sellaista fiilistä? Suola ja crunchia vähän. Aivan loistava. Äsken muuten vähän toi tommonen keitetty riisipussi. Jos on mukana, sehän säilyy ikuisen lihaa. Niin tää on kans niinku retkiruokana hyvä. Et paistuu riisiä ja aina joku tommonen pystyy hyvin tehdä. Tää on kiva, kun sä laitoit ton liemen, niin toi kuivaliha niinku... Pehmeni. Pehmeni, siitä tuli ihan semmonen niinku tosi hyvä. Samoin toi riisi, se niinku... Jos sulla on jääkaapissa keitettyä riisiä, kun tää on hyvä tehdä aina, niin se aina vähän kuivahtaa. Ja kun tommonen neste tekee hyvää, että se vähän niinku... Se kuumentaa sen ihan eri tavalla ja sit se kosteuttaa sen myös. Kyllä. Aika hauska. En olisi kuivalihaa osannut käyttää tälleen. Kyllä sä oot aika veijäri. Hyvä. Victory. Mutta ei kattokas tästä. Jerky fried rice resepti perää. Muista kokkaa kotona ja varsinkin jos oot jossain metsässä, retkellä tai nuotilla tai metästämässä tai mitä ikinä tahansa tekemässä. Pannu mukaan. Sieltä lähtee tulilla ja soittoo todella. Mut ota tuota vihreitä mukaan. Tää on Ossin lempi. Mä vedän vielä tästä ihan pienen lusikallisen, niin tota soitellaan. Joo. Yeah. Oh. Ropeita.